No niin, täällä taas. Pelataan tällä kertaa Tureskata ja mä ajattelin nyt tästä tehdä jonkin aikaa videoita, koska kun tämä aloittaa aikaa sitten ja tästä on tullut vasta yksi jakso. Ja siis kun mä oon tällä hetkellä Helsingissä, kun mä saamuin Jyväskylään, sitten alkaa tulla semmosia videoita, missä ei kauheasti tule lageja, koska silloin mä saan kuulokkeet. Tai no siellä on semmoiset iskän kuulokkeet, joita mä käytän. Niin sitten ei tule semmosia lagittavia kohtia, jotka ovat ärsyttäviä. Toivotaan, ettei tässäkään videossa tulisi. Mutta jos just tossa kohta tuli se lagikohta, kun mä sanoin siitä, että niistä kuulokkeista, niin harmi. Mutta siis sitten jonkin ajan päästä alkaa tulla niitä videoita, että ei kauheasti lagitakaan. Nyt mä en ole hetken saanut mitään Impossiblea tai tämmöstä. Mutta muuten täällä on ollut myös hauskaa välillä vetää kaikkia temppuja, vaikka ei nyt saakaan mitä haluaa. Ja siis tällä hetkellä, jos joku ei tiedä semmoista tubettajaa kuin Laga63, eli se on laittanut mun näihin videoihin kaikkea kyssäreitä ja semmosia kommentoinut, niin hän tekee minulle intron ja käykää tilaa sen kanavaa sen takia, koska se tekee mulle intro, niin sille kiitoksia. Se olisi kivaa. Mä saan siitä, mä en tiedä miten tätä voi niinku sanoa silleen, mutta siis kun sen kanavalla luki jossain, niin että sen saa Skypestä kiinni, ja mä soitin Skypen kautta sille ja kysyin, että voiko se tehdä sille mulle introon. Ja sitten se mietin sitä, että mä voitais joskus sen kanssa tehdä joku yhteinen video, mutta ei pakosti edes pelivideo. Että se on joku Blame Blaster haaste tai joku. Triple Hard Flippi. Sori, jos multa ei tuu Pokemon Go-peliä, koska tiedätte miksi, koska mulla on tabletti, enkä sitä mä haluan vielä muutenkaan. Me koitettiin ladata se, mutta sitten kun me koitettiin rekisteröityä, se ei vaan jostain syystä onnistunut ja muutenkin. Mut siis, niin. Tää on pistänyt jo 3 minuuttia. En oo tajunnut. Vähän reilattiin siinä. Mä en oo itse asiassa itekään varma, että minkälainen intro mulle tulee tulemaan, minkälainen Laga tekee siitä. Laga63 siis tekee siitä. Ja toivottavasti se on semmonen, mitä mä minkä mä haluaisin, nimittäin. Kun mä katsoin, oliko se, se oli. No, jos Laga, jos sä tulet kattoo tämän videon, niin semmoinen intro haluaisin, että kun käykää kattoo, jos haluatte nähdä se intro, minkä mä haluan, niin käykää kattoo sen kanavalta 80 tilaaja spesiaali. Niin siitä näette se intro, minkä mä haluaisin. Tai jonkun sen tyyppisen, että siinä niinku, tai siis jonkun sen tyyppisen tai sitä hienomman. Sitten katsoin, että minkälainen se on. Ja niin. Joku sen tyyppinen olisi kiva. Aika joku niinku sitä parempikin. Ja sori, kun joskin videoissa tulee koko ajan sitä samaa biisiä, eli Alan Walker, mutta kohta tulee uutta biisiä näissä videoissa, mutta kaikissa tietenkään. Ja tähän videoon mä en laita musiikkia, koska se on ollut melkein kaikissa videoissa se musiikkia. Kohta lopetellaankin tää video, alkaa olla kohta purkissa. Mä en oo nyt saanut mitään kuodia tai semmoista, mutta tässä oli ainakin paljon puhuttaa.
Saatte katsoa, kun mä heitän jotain temppuja, 360 triple, mikä se olikaan. Joo, toikin oli joku inward triple hair flip, kick flippi. Ja muistakaa kommentteihin kysymyksiä ja jotakin, jos haluatte jotain muuta tietää. Niin, niitä voitte laittaa. Muuta, laittakaa mulle ehkä jonkin verran niitä jalkapallokysymyksiä, koska mä tiedän niin paljon Jaliksesta. Mutta ei mitään semmoista, että minä vuonna Messi on syntynyt, koska niitä mä en tiedä. Mutta tiedän mä joitakin muita kysymyksiä, riippuu mikä kysymys se on. Mutta tää video alkaa olla purkissa. Mennään ensi videossa, se olisi siihen saakka. Moro!